Onks tää Lieksan siistein kohtaamispaikka? Te saatte toimia tuomareina. Nyt lähdetään katsomaan, miltä Lieksan digitupa näyttää. Täältä löytyy kaikkea siistiä, mitä sä pääset opiskelemaan tällä digituvalla. Esimerkiksi 3D-tulostinta, vinyylileikkuria tai lämpöprässiä. Me avattiin vasta kuukausi sitten. Osa laitteista ei ole ihan vielä kerännyt tulemaan, mutta esimerkiksi tuonne nurkkaan meillä tulee laserleikkuri. Tähän huoneeseen meillä tulee podcast- ja sisällöntuotantotilat. Tänne meillä tulee kamerat ja valot ja mikrofonit. Eli jos haluat tulla tekemään kontsaa tänne, niin täältä löytyy kaikki valmiina. Jos ei tarvitse etätyöskentelytilaa, niin täällä on kokonainen huone siihen hommaan. Täältä sä löydät valmiiksi näppäimistön, hiiren, näytön ja sähköpöydän. Jos siihen haluat tulla editoimaan vaikka videoita tai pelailemaan, niin täällä on paljon koneita siihen hommaan. Täältä löytyy paljon tilaa järjestää erilaisia koulutuksia ja itse asiassa meillä on tulossa kesän ja syksyn aikana koulutuksia koskien tekoälyä, valokuvien editointia ja 3D-tulostusta. Tilat ja koulutukset on maksuttomia ja tämän kaiken meille mahdollistaa EU-maaseuturahasto. Ota meidän kotisivut ja somet haltuun, niin tiedät mitä digituvalla tapahtuu nyt ja kohta.